kävimme kaupassa ja tulimme äsken kotiin ja oli semmoinen ihana haju vastassa. Niin luultavasti Sirius on käynyt kakkaamassa ja pissaamassa tuonne lastenhuoneeseen, joten aloitettiin mattojen pesu. Täällä on tämmöinen ihanan kokoinen lammikko lattialle ja tuossa oli semmoinen automatto, mikä me kannettiin ulos nyt heti ensimmäisenä, että saataan hirveän hajun täältä pois. Eikä mä oltu kauan, mä en tiedä mikä sille on tullut. Mutta hätä yllätti, niin se on johonkin tehtävä. Sirjuksellahan oli se mysteerijuttu silloin, kerran kun vetin sinne päivystykseen, kun sillä oli semmoinen hengitys, joku rohina. Mutta sehän on mennyt pois, sitä ei sen jälkeen enää ollut. Sirius oli ihan oma itteensä, se on syönyt hyvin ja liikkunut paljon. Se on jaksanut pitkillä metsälenkeillä ja kaikkea. Tuo on ollut ihan normaali sen jälkeen, niin ei ollut mitään semmoista ongelmaa. Mutta tää nyt oli joku tämmöinen pissakakka juttu, en tiedä mikä juttu tää oli. Tämä kallio on hyvä paikka pestä matto. Ehkä vähän epäergonominen, mutta se on aika hyvin harjattu. Kyllä alustaa. Pysyy hyvin paikoilla. Joo, ja sitten vedet valuu tuosta niin kuin alas. Joo, loistaa. Vähän vielä, kun se olisi korkeammalla, ettei tarvitsisi tuolle kyyristellä, mutta kyllä täältä menee. Me olemme painepesurillekin pesty, mutta se on vähän liian ehkä voimakas. Joo, me lähti yhdestä matosta pinta pois, niin se oli vähän tehokas. Mutta tämä on hyvä, saa harjattua noita tahroja vähän paremmin. Joo, lähti tuolta ylhäältäkin. Joo. Kaikki liat lähti kyllä pois hyvin. Ei mitään, jatka vaan, mä tuon lisää mattoja. Joo. Tuossa on yksi jonossa, muuten vaan pesu menossa. No niin, hei. Lapset on mökillä yhden yön, niin mitä me tehdään? Pestään mattoja. Joo. Vanhempien vapaa. Hienoa, kun tää on mennyt tänne melukorin alle. Tosi kiva. Lähtee leikot pesuun. Ei, tää ei mahu tää. Dam. Joo. Sä tuonne Irlannin susikoira pissaan. Se on vähän isompi setti. Onneksi ei usein tee tämmöstä. Sillä parit kakat tullut joskus sisällä, mutta usein onneksi. Saatiin kaverilta tollasia erilaisia huonekasveja, mitä se ei enää tarvinnut tai niillä ei ollut paikkaa. Niin toi nyt tohon yhden. Ne ovat tosi isoja. Mä en tiedä mihin menen loput sijoitan. Ne on meidän kesähuoneessa tällä hetkellä. Täytyy katsoa. Mut toi nyt mahtui tohon ainakin. Pitäis pestä ikkunat. Ne on Sirjuksen kuolat ja kaikki tossa pitkin poikiksi. Aina tossa sohvalta kurkkii tänne ulos. Täällä on näitä muita viherkasveja, se on peikonlehteä ja mikäliä palmua ja tää oli joku kultapalmu vai mikähän tää oli. Sille mä laitan isomman ruukun ja vähän uutta multaa. Se on vähän kärsineen näköinen, niin katsotaan saadaan vähän parempaa kuntoista. Sitten tuolla vielä meidän vanha viirivehka ja joku viikuna. Nekin on kasvanut tosi paljon. Nekin pitäisi ottaa syksyllä nyt sisään jonnekin. En tiedä kyllä mihin nämä mahtuu kaikki. Joku kukka-ekspertti katsoo, kun mä laitan puutarhan multaa viherkasvelle. En tiedä, onko sillä väliä. No viher... mikä se oli? Viherkasvi mullassa on vissiin jotain. Eikö tää hiekka pitäis? En tiedä. Mut nyt mennään näin. En ole puutarhuri. Joskus yritän olla. Meillä on täällä rannassa hiekkaa. Pitäisikö sieltä hakea hiekkaa? Niin. Jaksais. 100 metriä. Pitkä matka. Mutta jos hän ylhäisyytensä ei tykkää tästä, niin ehkä mä sitten hän... Jos mä saatan tänne ilman, että se kuolee. Tarvis apua ehkä. Jos mä vaan kaadan. Toinen pitää ruukusta. Pitää varovasti vaan tänne katkeen. Kato, mikä määrä heillä on juuri. No, ei. En näe mitenkään. Puolesta jos nää repii, niin siirrytään. Nää noin jo ihan tämmösiä kuja. Kai se tästä voi kuolla. Nää on tommosia kuivahtuneita. Pitäisikö tää jotenkin rikkoa tuollainen? En tiedä, onko siitä mitään hyötyä, ei sitä saa rikottua kuitenkaan sinne. Niin. No ei tässä paljon menet. Lähe. Ponnistan niin, että rupeako synnyttä.
Vihirys. Pylly haisee kakaolle. Hullun paksa. Tai kasviparja. Se on ollut tossa luukussa varmaan aina. Mitäs leikkaa saksilla nää? Tarikoo se luuku. Tää leikkaa saksilla noin. Tää repii nää juuri. Mitäs tästä vaan leikkaa nää poikki tästä nää isoimmat, niin sitähän se vuiskahtaa sieltä. Tekeekö se uudet juuret sit vaan? Ehkä se tekee. Mä oon ajan saksissa. Tekeekö kasvi uudet juuret, jos se juuret leikkaa? Mä luulen, että jos sille jättää jotain juuria, niin... Näin se nyt kasvattaa uudet juuret. Paremmat juuret. Kokeilla. Se on vähän kellastunut, niin... Oli itse asiassa aikaisemminkin ollut tommonen kasvi, mutta se kuoli. Vaikka tämä pitäisi olla helppohoitunut. Jos tääkin nyt kuolee, niin olko. Yritä tuon. On niinku tommoset ja sitten tomaatit kuolee. Paitsi että yksi tomaatti, mulla on nyt marjatomaatteja, mitä kasvatettiin itse. Ne jo kuoli monta kertaa, mutta nyt tuottaa ihan hirveästi tomaatteja. Ehkä ne on vähän niinku kissoja, niillä on 9 elämää. Oikeesti joku viherpeuka vähän kauhuissa, kun leikataan juuria. Tätä muuten saattos irti, en mä taju. Pakkohan on leikkaa. Kyllä mä luulen, että se rupee niinku, vähän niinku juurtumaan vaan lisäksi. Ei siellä ole vaihtoehtoja. Sitten jos se ei kehitä juuria, niin se on sitten. Se on sitten oma moka. Kokeillaan se tästä nyt. Noin, hirveä määrä juuria. Jos ei noista nyt kasva, niin siitä on ihan oma vika palo. Tässä on vieläkin isompi. Jos siellä on pohjalla semmonen muovi, semmonen juttu, kun ei jää lilluu se vesi sitten. Se on vähän hyvä olla. No joo, kyllä. Puhun ne juuret on mulle se. Kokeillaan. Koiratkin kattoo siellä ihmisessä. Jännitysnäytelmää. Taas me ollaan menossa mummolaan. Siellä on taas vieraita. Ja me mennään taas kuokkimaan kahville. Ja olen vielä yhtenä kappaleena. Tänään on itse asiassa viikko 38 tuli täyteen. Ja Liivia on syntynyt niin kuin tasan viikolla. Tai niin kuin nyt tällä viikolla. Ja sitten taas Julia syntyi silloin niin päivää ennen se laskettu aika. Niin jänniä aikoja eletään. Eihän näitä koskaan tiedä. Jokainen raskaus on erilainen ja laskettu aika on vaan suuntaa antava. Niin vauva voi syntyä ihan milloin vaan. Mutta huomaan kyllä, että olen hieman malttamaton jo tapaamaan hänet. Ja jotenkin mietin paljon, että syntyykö se tänään vai huomenna. Ja mitä jos viikonloppuna? Mitä jos tässä kestääkin vielä? Ja mitä kaikkea meillä on tässä? Tänään pitäisi olla putkimies ehkä. Pitäisi syntyä tänään. Mutta ei pitäisi miettiä liikaa. Mutta väkisinkin vähän miettisyttää. Täällä on koira vieraskin. Me Liivia kyykkyisi. Ah, se löysi lunan. Ja tuli luna, joka leikki. Ehkä toi koira varmaan. Luna käy uimassa, se on jo rupsahtainen näköinen. Ihan märkä. Kaiken maailman roskat. Hirvi. Mikä sun nimi on? Mikähän sen nimi oli, en muista. Rakane. Oliko se Ransu? En tiedä. Ehkä Ransu. Ehkä. Luna, sä et pääse nyt sisälle. Sun pitää vähän ensin kuivu. Sä oot aivan märkä ja muta. No joo. Jei. Ja te kuivattelette niin terassille. Mikä ton teidän koiran nimi oli? Ransu. Se oli Ransu, mä muistin oikein. Se on hyvä nimi sillä. Niin. Se on se lasten ohjelma. Ihan Ransun näköinen. Niin, olet ihan Ransun näköinen. Ota kiinni. No? Reisit naama. Ups. Ota kiinni. Melkein. No melkein. Iskä. Oi. Ai. Ensi osa. Ensi osa. No niin. No nyt on varmasti kivan kokoinen. Tää tee niitä muottivanerista tekee sen oven ja sit laittaa paneli päälle. Joo. Tää tuli siihen lisäosa siihen taloon, niin mitä siihen lisäosaa tuli? Se on niinku kodinhoitotilat ja sauna ja pesuhuone. Joo. Yleensä. Kauan odotetut putkimiehet vihdoin soittivat, että tulevat kohta. Niin, saatiin kahvit juotu, mutta mennään takas kotiin. Vähän katsoa sitä pesukonehommaa. Saas nähdä, miten ne keksii sen putkihommelin siihen. Toivottavasti sen onnistuu, miten me on saateltu, mutta he kyllä tietää sitten.
jee, me pääsemme sen pyykkiin kohta ihan oikealla pesukoneella. Wow. 4 vuotta menty pulsaattorilla. Tänään on aika jättää hyvästit hyvin palvelleelle pulsaattorille. Moikka. Pesukone. Joo. Se olisi ihan kiva saada tälle 4 vuoden pulsaattorin elämän jälkeen. Ihan odotettu muutos. Ei se ole kyllä syttynyt pahasti, mutta olemme pärjäyty. Sen verran ahdistaa kuitenkin, että mitä haluaa. No viimeistään nyt, kun tämä 3. lapsi syntyy, niin alkaa olla ihan tarpeellinen. Tuommoinen vähän isompi pesukone. Saako se poiston laitettua tuohon vaikka tuohon suihkukoppiin tavallaan? Jos se vaan vetää sinne aina letku. Onko siinä mitään? Niin, jos kyllä jättää aina sen letkun. Niin. Siellä on nyt joku 5 senttiä ehkä. Melkeesti 5 senttiä siihen. Tytöt oli käynyt poimimassa kanttarelleja, niin mä tein tässä kanttarellikastiketta ja sitten tulee pottuja. Ja liivia kattaa pöydä. Onks liivia kiva päästä maistaa itse poimittuja sieniä? Joo. Mitäs luulet, onks ne hyviä? Joo. Joo. No otetaan haarukat ja veitsit vaikka. Okei. Mut kun tää lusikka on niin kiva. Sä voit itselle miettiä, jos sä oot, mutta laita meille muille niin haarukat ja veitsit. Okei. Iskälle tällainen. Se on vähän pieni, siellä on niitä isojakin haarukoita. Mm. Siinä on ne isot. Tämä. Joo. Sitten ja äitille ja Julialle. Äitille. Tää on kaunis haavika äidille. Mm-hmm. Iskä puolikainen. Sitten veitsi iskälle. Tää iso veitsi. Sitten äidille hieno veitsi. Kanttarellikastike on parasta. Vai mitä liiviä? Nää on sun poima. Eiks pitäis maistua? Ei ole hyvä. Voisi syödä joka päivä tätä. Mm. Mutta me emme voi ehkä ihan koko ajan ottaa. Meillä on onneksi vielä aika paljon sieniä. Superruokaa. Tulee supervoimat. No, uskallat laittaa päälle. En tiedä. Vähän pelottaa. Kauheasti nippuloita ja nappuloita. Etelässä on ollut vaikeeta. Se on vain nyt kokeiltava. Vaan tätä odotettu. Tässä. Otetaan muovia vielä. Kokeillaan. Kovin vaikeita käy. Ei siinä voi kovin huonosti käydä. Mä voisin ehkä siivoa täällä. Siivoa vaan. Mä voisin ehkä siivoa täällä. Aha. Mä voisin ehkä tuossa. Mä voin kastella siikaa. Pistä Sirjuksen peitto. Toimii. Pöyt. Hinkka, hinkka. Tuleeko puolesta? Joo.
Onko meidän johdut siinä? On. Paitsi vesi ei ole päällä. Vesi ei ole päällä. Niin varmaan pitää se hana laittaa auki. Okei. Okay. Miksi sitten heti joku kuuluu tähän? Mitä? Mun hana päällä heti joku kuuluu ääni. Mitä no, sinne meni vettä. Siellä niin se voi nyt jo mennä pysyä päälle. No kun siellä ei ole letku täytty vaan. Okei. Okay. Luottavaa. Ja kun edes koskaan pessä. No siitä on melkein 5 vuotta, kun viimeksi käyttänyt tavallista kone Espoossa. Tästä menee päälle, kai. Laitaisiko jotain käännä sitä? Ei kun sä käännät, eikä se ohjelma mitä sä haluut. Sitten sä näppäilet ne, tota, no, niin, ne lämpötilan ja linkousnopeuden. Temp 60. Mikä se oli, kun sai vähän niinku, tää on nyt 2,5 tuntia, vähän kauan. Mistäs mä sain säädetty tota? Se on eri ohjelmat tai eri pituisia. Niin on, mut kun joitakin pystyn säätämään. Mistä voi säätää pesuaikaa? Kaasti kaikki ohjelmia. No niin, paina playta. En mä usko. Nytkö se? Paina playta. Miten jos tapahtuu jotain kauheata? No niin. Oliko se nyt vettä? Se räjähtää.